Sitä ei aikaisemmin ollut, se olisi ollut nimenomaan silloin tarpeen, koska ei nimenomaan sen takia, että yleisö olisi ollut lavalle, vaan ettei me kaaduttaisi yleisön sekaan. Edellisen kerran tai sitten Seppo Kahilainen kaivaa Saapastalkarukissa 87 meille sen ja joutui sitten Jyväskylän keskussairaalaan selkävien takia. Ja tuolla muistelimme juuri Tavastian johtaja Juhani Merimaa kunnioittaa myöskin tilaisuutta läsnäolollaan. Kiitos vaan. Hän sanoi, että hän tulee... Ja on yllättäen luvannut tarjota kaikille ilmaiset tuopit. Se koskee vain orkesteria. Mutta tuossa arvottelimme, montako kertaa olemme täällä olleet esiintymässä, sitä en pysty muistamaan, mutta hän sanoi, että hän tulee aina vaan silloin, kun on pelkästään eläkeläisiä lavalla. Voi perkin, että tämähän on totta. Tässä miksä kun on tuossa tuolissa nyt, vähän kädeksi käy, koska joutui pitettäisiin seisoskelemaan koko ajan. Hän Ylperi Artsin ohjelmassa kertoi tälle tämän tarinan. Ja totta on, vuosi sitten liikkui vaan etuvarmas. Oliko se varmas? Oli, iso varmas. Oikeasti äänestä on kyllä. Joo, no tämä oli tämä epäily. Mutta kerrottakoon myös se, että ikävä kyllä kaikki on ihan samalla lailla kuin ennen myös tuosta kauosta ylöspäin. Eli on samanlainen tusipää kuin aikaisemmin. Joo. Sinä sanoit. Sen takia minun aikoinaan pyydettiin tähän bändiin vuonna 2003. Kaverit tunsi toisensa niin hyvin. Mutta muistui mieleen se tapina, kun ei ollut vielä turva-aitaa, olimme jossain lavakeikalla ja Tapsa, kaikilla muilla oli asialliset pikkutakit, Tapsa oli tullut kylpytakkiin. Kertoi, että hänen laiskuudestaan ei jaksanut vaihtaa vaatteita. Ei silloin ehtinyt. Mutta hän päätti, että hän hyppää yleisön sekaan, niin että yleisö kannattelee häntä ympäri salia. Niinpä, varokaa, hän ei testa enää. Olisiko nyt valmiutta? Nyt on aika tehdä se uudestaan. Dead Kennedys, Jello Biafra. Kyllä. Tapsa tulee nyt. Tilatkaa ambulanssi. Ei lähtenyt. Mutta silloin Tapsa kertoi, että nimenomaan hän näki silmissään vaan tyttöjen kauhistuneet ilmeet, jotka väistyvät. Tapsa katkahti lattialle syömään. Tästä on hyvä jatkaa. Sen jälkeen nyppimään sitten vähän tikkuja, mutta meillä on täällä nyt Popedan uusi solisti, Matti Jaaranen.